Luontoliitto on Suomen ainoa lasten ja nuorten oma ympäristöjärjestö. Me järjestetään paljon lasten leirejä, kerhoja, retkiä ja meillä on nuorten omia ympäristötoimintaryhmiä. Luontoliiton metsäryhmä on Suomen metsiensuojelun yksi tärkeimpiä toimijoita. Sen lisäksi meillä on Itämeriryhmä, joka järjestää esimerkiksi Itämeren rantojen siivoustalkoita, virtavesiryhmä ja ilmastoryhmä, joka tekee ilmastoaiheista toimintaa. Me kannustetaan ja ohjataan suomalaisia kotitalouksia kohtuullisempaan kulutukseen. Suomalaisten kulutus on kohtuuttoman korkealla tasolla ja toivotaan, että jokaisessa perheessä pohditta sitä, että mikä on oikeasti todella tarpeellista ja mikä ei. Me kannustetaan kaikkia suomalaisia liikkumaan luonnossa. Nyt on kevät. Oiva aika lähteä seuraamaan kevään merkkejä suomalaisessa luonnossa.